Heavenissä jäi. Saitilla. Mitä vittua, jos sä et nyt tätä klutsaa. Ei vittu. Ei, vittu Ei vittu. Mitä? Nyt mennään jotakin vitun muuta mappia muuta kuin tuota vitu. Mennään vaikka sitä vitun Miragea. Oh. Invattaa vielä nämä kaksi. Se Laita Olli voi lukee jättää. pois. Olli on niin negatiivinen, se voitais jättää. Mitä se bottomi huutelee? Niin. Negatiivista energiaa. Ota sen. Joo, hyvä. Vertical blue. Killotkaan menkää tuolla vetää. Ei, voitko totta piilettä vikaa.